Karhut. Hiilimies Urmas Karhu syntyi vuonna 1888 Yläsommeen kylässä. Hänen puolisokseen tahtoi Eveliina, syntynyt 1889, omaa sukua Vainikki. Urmaan ja Evelinan esikoinen oli Koittokarhu, syntynyt 1908. He saivat Koiton lisäksi vielä kolme poikaa eli Akilleen, syntynyt 1910, liekin syntynyt 1915 ja valentiinin syntynyt 1916. Koiton puoliso oli Ilona, syntynyt 1910, omaa sukua kumpu. He saivat viisi lasta, jotka olivat vanhimmasta nuorimpaan Julius ja Uljas. Kaksoset syntyneet 1939. Voitto, syntynyt 1940. Laulu, syntynyt 1941, ja Jura, syntynyt 1948. Julius sai avioliiton ulkopuolisesta irtosuhteesta tytön Varman, syntynyt 1971. Hän tunnusti isyyden, mutta perui tunnustuksen ja kieltäytyi maksamasta elatusapua, minkä vuoksi hän oli riidoissa koko laajan leukujoen suvun kanssa. Uljas väitti siittäneensä 12 lasta 12 kansakunnan naisille, mutta näyttöä asiasta ei ollut. Voitto meni naimisiin Virpin, syntynyt 1943, omaa sukua Räsänen kanssa, ja heille syntyi kaksi lasta. Tuuli, syntynyt 1970, ja Pyry, syntynyt 1973. Laulun mies oli Pasi Ström, syntynyt 1933, ja he saivat tytön Marjan, syntynyt 1970. Jura avioitui Annan, syntynyt 1949 omaa sukua Rusakko kanssa, ja he saivat Otsopojan, syntynyt 1976. Urmas ja Evelina Karhun toinen poika Akilles meni naimisiin Amandan, syntynyt 1919 omaa sukua Brunberg kanssa, ja heille syntyi kaksi lasta, Hertta, syntynyt 1953, ja Tuure, syntynyt 1954. Urmaan ja Evelinan kolmas poika Liekki avioitui Eila, syntynyt 1933, omaa sukua Mäki kanssa. Liekki adoptoi Eilan lapset edellisestä avioliitosta Markun, syntynyt 1952, ja Erkan, syntynyt 1953, ja heidän sukunimekseen vaihdettiin karhu. Urmaan ja Evelinan kuopus Valentin eleli lapsettomana vanhana poikana elämänsä loppuun saakka, koska hän vaivautui naisten tavasta selostella hämmentäviä uniaan. Lukija Veikko Honkanen.